Tervetuloa taas Toisten taskuilla podcastin pariin. Tässä nyt on ruvettu ihan tykittämään näitä jaksoja. Koitetaan jatkaa samaan malliin ja pitää jaksot suhteellisen napakoina, että ei lörpötellä montaa tuntia, että, että TikTok-kansa jaksaa kuunnella edes jonkin aikaa. Mutta jäi viime jaksossa kertomatta, että minä olen Ottelina Rantanen ja Joensuusta käsin minulla täällä puhetoverina on Viinikla. Arttu Viinikainen. Aina tuossa sun nimen kohdalla se pätkäsee jotenkin hassusti. En tiedä, tuleeko se nauhalle miten hyvin, mutta ei se mitään. Arttu siellä. Sensuroin. Sensurointia, kyllä. Venäjä vaikuttaa sinne susirajalle sen verran, että sun nimi halutaan sensuroida. Tai Jillä alkavat, koska seuraava asia käsittelee vesihuoltoa. Kyllä, vesihuoltoa. Mitäs me siitä halutaan puhua tai mitä me tiedetään vesihuollosta? Siitähän oli tuossa mediassa hetken aikaa pöhinää, että kun tuli tämä kansalaisaloite Vesi on meidän, joka sai tarvittavat 50 000 allekirjoitusta ja otetaan nyt käsittelyyn ja lakia valmistellaan, jotta rajoitetaan kuntien, päätäntävaltaa niin kuin myydä vesihuoltoa kautta ulkoistaa sitä. Ja tässähän tulevassa lainvalmistelussa niin unohdetaan nyt se kansalaisaloitteen henki, että siinähän tarkoitetaan, että se pysyy kunnan tai julkisessa omistuksessa sataprosenttisesti. Eikä siihen jätetä mitään takaporttia, että 49,9% voidaan myydä. Ja sitä vedotaan johonkin kuntien itsemääräämisoikeuteen ja puhutaan jostain, että pitääkö osuuskunnatkin. Se lain pystyy kyllä tekemään sille, että osuuskunnat, ne on niin pieniä tekijöitä, että ne voidaan jättää kyllä omaa omistuksensa. Ei niitä isot pääomasijoittajat tavoittele. Ne tavoittelee nimenomaan tämä julkisen puolen vesihuolto. Kyllä. Sinä tulevana kuntapäättäjänä, niin mikä olisi yksi syy myyä vesihuolto? No, Muuta kuin hipposhalli. tota, toivotaan, että olen tuleva kuntapäättäjä. Senhän tietysti keväällä vasta sitten saamme tietää, mutta no yhdenkään urheiluhallin takia en myisi tosiaan vesihuoltoa. Tai oopperatalo. Tai oopperatalon takia. Enkä tunnin junan takia. Mun ei tarvitse päästä Turkuun tunti 20 minuutissa edes Helsingistä. Mutta miksi mä myisin vesihuollon? Mä en tiedä kovin montaa typerämpää asiaa kuin perusinfran myyminen. Mutta en tiedä, jos mä itse hyötyisin sitä jotain, ja mä olisin ahne ihminen, niin ja omaan napaan tuijottaja, niin Olisi niin sanotusti toisten taskuilla. olisin niin sanotusti toisten taskuilla. Kyllä. Ja vain hyödyttääkseni oman yrityksen tulosta tai muuta ja sitä kautta omaa varallisuuttani, niin en mä tiedä. Äkkiseltä ei tule muuta syytä mieleen, että miksi myisi perusinfraa. Yhtä asiaa mä en myöskään käsitä on se, että miksei tämä ole vieläkin Framilla. Miksei tästä puhuta, miksi me annetaan harhaan johtaa meitä jollain, mikä nyt on otsikossa, joku opettaja työntänyt anuksensa ananaksen vai mitä helvettiä. Kauheeta. Miksi, miksi me puhutaan siitä? Niin,
Nyt Ilmeisesti se... pitäisi meillä ei enää riitä keskittymiskykyä niin kuin Aa, oikeisiin asioihin. siltähän se vähän vaikuttaa. Ja se... Mä Ehkä voin se nyt on... kansalle kertoa vähän muutaman faktan, niin on, on olemassa semmoinen yritys kuin BlackRock. BlackRock, Mm. Onko tuttu? mustakivi. Mm. Ei varsinaisesti ole tuttu. Se on käsittämätöntä, että porukka ei tiedä, ja varsinkin kun porukka on hirveän kiinnostunut sijoittamisesta, ja se on jenkkiläinen varainhoitoyhtiö. Joo. Paljonko se hallinnoimat varat ovat? Ei mitään tietoa. Noin 9 triljoonaa dollaria. En ymmärrä sanaa triljoona. Vaikka 1 000 miljardia, No joo, 1 triljoona. vitsihuumoria. Paljon Suomen valtion budjettia? No joku, mitä, 75 miljardia. Vaikka 95. Joo, jotain semmoista. Anyway. Niin, tämä on avannut toimiston Suomeen. Mitä se täällä Suomessa tekee? Väittävät tulleensa katsoa muutamaa kiinteistöä, mitä omistavat. Niin hei, come on. Sulla on No, 9 triljoonaa, saat 9 triljoonaa varainhoitoa firma ja saat jumalauta Suomeen katsoa kahta kiinteistöä. Et tuu. Sä tavoittelet pelkästään, että saat kyntes perusinfra. Ja nyt ollaan ohjelman ytimessä toisten taskuilla. mm, BlackRock tulee olemaan meidän taskuilla. Ja muut samankaltaiset, Vanguardit ja muut. Niin miksei tästä, miksei mä julistan, jos mä olisin päättäjä, niin kansallisen hätätila, että niin kuin nuo yhtiöt pitää ajaa pois Suomesta. pitäisikö meidän ottaa joku NATO-artikla käyttöön? Taitaa BlackRock muuten omistaa jo Caruna emoyhtiökin. No niin. Mutta muistelisin, että tässä jossakin eduskunnan kyselytunnilla, ihan tässä, tiedätkö, viikko kaksi takaperin, niin pääministeri Petteri Orpo vakuutteli, että Suomen vesihuoltoa ei olla myymässä. Hallituksen toimesta. Ja siinähän on oikeassa, koska pääosin ne on kunnan omistuksessa. Hän on säätämässä lakia, mikä antaa niin kuin, jättää takaportin tälle omaisuuden myynnille. Aa, no niin. Nyt siitä tehdään niin sanotusti legitimiteettiä, että rajoitetaan se myynti vain 49,9%. Mm. Ja silloin kuntapäättäjät voivat hyvillä mielin, kun laki on heidän puolellaan, että se on ihan ok myydä se vähemmistöosuus. Ihan niin kuin vähemmistöosakkailla, jos mitään oikeuksia tuoton suhteen. Kysymys kuuluukin, että miksi se on ollut. Niin, No perustuslaki ja bla bla. Tämä hallitus ei ole perustuslaista välittänyt tähänkään asti. Niin mm. miksi se välittäisi nyt? Niinpä. Kusetusta sanon minä. Niin, eikä se hallitus ole jotenkin perustellut, että tuo 49% takaa sen, että se pääomistajuus pysyy sitten kunnalla tai valtiolla, riippuen vähän mitä ollaan myymässä tai yhtiöstä. Mutta sitten taas, Niin kuin sillä uskotellaan, että kun päätäntävalta pysyy, eli mm, enemmistöosuus pysyy julkisomisteisessa, mm, mutta mitä jos vesiverkolla onkin
Jo nyt kaksi omistajaa. No kun just oli tulossa tuohon, että sitten kun on kaiken näköistä tytäryhtiöitä ja muuta monilla kunnilla, minkä kautta ne pyörittää näitä omia yhtiöitä, mitkä omistaa meidän perusinfraa tai näin, niin silloinhan se, vaikka kunnallisessa omistuksessa olisikin 51% jostakin yh, ö, perusinfrayhtiöstä, niin sit, jos se on jaettuna kahteen, niin silloinhan se on 25,5% vaan. Ja jos joku ulkopuolinen taho omistaa sen 49,9, niin silloinhan siellä on se enemmistöomistus. Olenko Ja kärryillä? vaikka olisikin vain vähemmistöosuus, niin se ei tarkoita, etteikö heillä olisi oikeuksia siihen päätöksentekoon. He Niin. voi esimerkiksi vetää oikeuteen pääomistaja, jos havaitsee, että heidän tuotto-odotuksia tai tuottovaatimuksia niin kuin, rajoitetaan. Eli jos pääomistaja tahallaan tekee päätöksiä, mitkä heikentää tulosta, niin vähemmistöosakkaalla on oikeus haastaa jopa oikeuteen. Esimerkiksi nyt viimeisin tapaus oli, että Caruna haastoi Suomen valtio-oikeuteen. Mm. Ja oikeudenkäynti tapahtuu yllätys Jenkkilässä, Aivan. koska Suomi rajoittaa lainsäädännöllä ja säätelyllä heidän voittoja. Ja Mut, vedotaan johonkin sopimukseen, minkä Suomi aikoinaan allekirjoitti kirjoitti 90-luvulla, missä oli mukana Portugalia ja Espanjaa, ja jotka kaikki muut on jo irtisanonut sen sopimuksen, paitsi Suomi. Se oli aikoinaan, se taisi tulla johtuen Neuvostoliiton romahduksesta, niin haluttiin pääomasijoittajien sijoituksia turvata valtioiden tasolla, jotta saatiin niin kuin pääomaa virrattua maahan. joo. Mutta siis se on niin typerä sopimus, että siinä ei kukaan muu mukana enää kuin Suomi. Aha. No, miksi ei Suomi irtisano sitä sopimusta? No eihän semmoista sopimusta voi irtisanoa, mikä takaa jättiyhtiöille varmat voitot. Eikö jännä, että semmoista sopimusta ei voida irtisanoa, mutta sitten ollaan ihan valmiita kansainvälistä ihmisoikeussopimuksista tai Ottawan sopimuksesta. Niistä voidaan irtaantua silleen, että no niin, Ei tätähän ne ei tuota tarvita. mitään, ei ne tuota pääomille mitään. Semmoiset Mm, sopimukset, ihmisoikeudet ja muuta. mm. Mutta mikä intressi niin kun, valtiolla olisi myydä meidän perusinfraa tai valtio-omistuksia eri yhtiöistä? Aha. Raha, raha, raha. Mm. No miten se eroaa velan ottamisesta? Et jos Petteri Orpon hallituskin perustelee valtion-omaisuuden myyntiä sillä, että saadaan investointipaketteja tai muita tehtyä, eli se Turun tunnin juna ja jotain muuta. Tuottaa Niin, vähemmän velkaa. Kuten sanoin, tai sanoinko vielä, että tämä on kuin pakkasella kusis housuun. Että omaisuuden myynti, mikä tuottaa enemmän kuin lainan korkoon, niin ei kannattaisi myydä. Silloin sä lunastat vaan, siis osakkeiden myynti, hän on niin kuin tulevien osinkojen myymistä. mm. Mutta en vaan käsitä, miksei tästä puhuta enemmän. Sitähän pitäisi olla ykkösteema niin kuin
Mä ymmärrän, että perussuomalaisilla voi olla bensahinta taas kuntavaalien ykkösteemana, mutta tämä vesihuolto pitäisi olla. Niin, kyllä. Ja sitten jos mietitään ylipäätään maailman tilannetta, niin kyllähän tuo puhdas juomavesi, niin se on aikamoista valuuttaa jo nyt. Saati Joo, sitten kohta. makea vesi on uusi öljy. Mm. Mutta on tuo pelottava ajatus myös, että sitten vaikka meidän vesihuolto olisi jotenkin yksityissijoittajien käsissä, niin kyllähän sen tietää, miten siinä käy. Hinta nousisi ihan hirveästi. Jos ei hinta nouse, niin sitten voitto haetaan vähentämällä huoltoja, Mm. vähentämällä tai hankkimalla, tinkimällä laadusta, materiaalin Mm. laadusta, Mm. varaosia, jos palkat ei jousta. Tuotto pysyy samana. Mm. Moni tekijä vaikuttaa tuottoihin muuta kuin palkat. Moni muukin asia. Pystyykö tämmöistä vastaan pullikoimaan tai taistelemaan? No, suosittelisin. Nimittäin Voidaanko me mennä lakkoon? sitten kun se on myyty, niin takaisin et saa. Mm. Vähän niin kuin Digia myytiin niin australialaisille jollekin eläkeyhtiölle. Joka kerta kun avaat TV, niin siitä pamahtaa euro tonne meren yli. Niin, tota, Digian kauppasumma oli semmoinen, mikä Suomen valtio sai, niin tämä uusi omistaja tienasi sen kauppasumman 2 vuodessa takaisin. Mm. Suomen valtiohan koetti ostaa sitä takaisin, laittoi tarjouksen. Hän ei myynyt. Mm. No shit, Sherlock. Niinpä niin. Suomen valtiolla on ollut paljon epäonnisia myyntejä Sonerasta, Mm. Kemiraan ja niin ei nyt taas toistettaisi samaa virhettä, Samoja, niin. vaikka historia tuppaa toistamaan itteensä. No näinhän se on. Sehän mua aina kummastuttaa, että eikö voida niinku yhtään oppia historiasta tai jo tehdyistä virheistä, ettei niinku samaa sudenkuoppaa aina astuttaisi ja astuttaisi. Jos oikeasti joku esittää mulle todisteet, joku kuuntelijoista, että mitä 9 triljoona firma tekee Helsingin kaduilla, niin mä haluaisin ihan oikeasti tietää. Niin, Se ei tule katsoa mitään pientä kiinteistöä. no ei. Se tulee loppaamaan, se tulee vaikuttamaan päätöksentekoon. Porukka, täytyy ymmärtää, kuinka paljon nämä korporaatiot vaikuttaa ihan Jenkkilässä niin kuin kongressiedustajiin ja muihin päätöksentekoelimiin. No, Käyttää niihin todella paljon rahaa. kyllä, kyllä. Luulisi nyt jotenkin, varsinkin kun oli just noin presidentinvaalit tuolla USAssa, että ihmiset ymmärtäisi näkisi tämän, että minkälainen vaikutus yrityksillä on vaikka presidentin vaaleihin. Saati muuten demokratiaan, niin mutta ei ilmeisesti. Sittenhän toi hallitus on öö, perustellut sitä lainsäädäntöä myös sillä, että tällä hetkellä ei ole mitään lakia tai prosenttiosuutta siitä, että kuinka paljon saa myydä. Että nythän he pitävät sitä hyvänä asiana,
että he tekevät tämän lainsäädännön. Niin miksei sitten jo nyt ole myyty, jos saisi myydä 100% pois, vaikka vesihuoltoyhtiöstä. Ei kukaan ole ajatellut, että joku olisi niin tyhmä. Mutta selkeästi me ollaan aliarvioitu ihmisten ahneus. Mm. Meillä on paljonkin asioita, mitä ei ole lailla säädetty, mitä on pietty niin sanotusti tota, ö, järkiperusteisena yhteisymmärryksenä. Joo. Otetaan esimerkiksi lakot, mitä nyt koetaan rajoittaa lainsäädännöllä, niin se on ollut ihan perussettiä, että lakot ei vaikuta ihmisten terveyteen. Jokainen ihminen ymmärtää sen. Mm. Ei siihen ole tarvii erikseen lakia. Mutta selkeästi tämä alkaa olla jo niin pikkujenkkilä, että tänne pitää laki tuoda joka asia, Niin. ettei hölmöt vaan pääse myymään. Ihmisten ahneus ajaa tähän, mutta edelleenkin se ei poista sitä, että miksei sitä laiteta 0%. Niinpä, niinpä, se on totta. Se ei poista sitä, että sen lain voisi saman tien tehdä silleen, että ei myydä yhtään sieltä vesihuoltoyhtiöstä mitään kellekään yksityiselle sijoittajille. Ja se kun joku sanoo, että vaikea sitten perustuslakiin nähden tämmöistä lakia tehdä, niin ei ole. Meillä tulkitaan perustuslakia. Mm, Meillä on siihen perustuslakivaliokunta. Meillä ei ole perustuslakituomioistuinta, mm. kuten Jenkkilässä, että aseenkanto on niin kuin perustuslaillinen oikeus. Niin pitäisi nyt vähän ymmärtää, että niin kuin Jenkkilässäkin, että silloin kun se perustuslaki on tehty, niin sulla meni 2 minuuttia ladata se haupitsi. Jep, Ei ollut automaattiaseita, mitkä ampuu 100 ammusta minuuttiin. nimenomaan, nimenomaan. Niin ei, sitä tulkitaan sitten sitä perustuslakia silleen, että se 0% tulee siihen lakiin. Kyllä. Se on tulkintakysymys. Mä rupesin mun Ja, lunttilappua tässä katsomaan, kun puhuttiin tuosta, että sä sanoit, miten sä sanoit, että on luotettu siihen, että kukaan ei ole niin tyhmä, että myisi vesihuoltoa. Niin tavallaan niin, öö, sehän on niin kuin meidän niin kuin Suomen niin kuin oikeusvaltio, jos me ajatellaan Suomea vaikka oikeusvaltiona, tai siis kun Suomi on oikeusvaltio, niin siellähän on paljon sellaisia asioita, mitkä perustuu nimenomaan siihen luottamukseen. Ja vaikka se perustuslakivaliokuntakin, niin monissa maissahan naureskellaan sille, että meillä on perustuslakivaliokunta, missä istuu niin sanotusti vain tavallisia poliitikkoja, eikä oikeusoppineita tai muita. Pöytä ole niitä täynnä. tulkitaan tota, vallitsevan poliittisen suuntauksen mukaisesti. Niin, mutta just se, että että siinäkin on tavallaan semmoinen luottamus ollut tähän päivään asti, että siellä tehdään päätöksiä niin, että niitä ei liikaa mikään poliittinen suuntaus ohjaa. Mutta nehän on hyvin haavoittuvaisia öö, tapoja toimia meidän suomalaisessa oikeusvaltiossa esimerkiksi. Tuli vaan mieleen, että meillä hyvin moni asia perustuu luottamukseen.
Niin ja maalaisjärkeä, ainakin tähän asti. Mm. Tämä vaikuttaa samalla lailla kuin keskustelu koulujen kännykkäkiellosta, niin että lakiin pitää saada, niin taas maalaisjärki on ollut, että jos ne kännykät aiheuttaa ongelmia, niin vanhemmat ei anna niitä kännyköitä. Mm. Tai sitten hommataan siis näitä peruspuhelimia löytyy vielä, millä ei pääse nettiin, Pitäisi jos itsellekin turvallisuus. hommata semmonen. Pitäisi itsellekin hommata semmonen. Niillä voi soittaa tai laittaa tekstiviesti. Mm. Tekstiviestikin on ehkä liikaa. Mutta on tosiaan on kummallista, että tästä asiasta ei puhuta tai tätä ei pidetä jotenkin pinnalla uutisvirrassa. Ei, meillä tulee enemmän. Nyt on puheenaiheena, kuinka laitat banaani oikein suuhun ja ihan Jonni Jouto. Sanoppa muuta. En mä tiedä, jos lähtisi tuosta tekemään semmoista katukalluppia, niin kuinkahan moni haluaisi myyä meidän vesihuollon? Mitä luulet? Onko ihmiset sen puolella, että se on ihan ok myyä? Veikkaisin, että 18%, eli ketkä äänestää kokoomusta. Mm. Se voisi olla hyvä veikkaus. No, yksityinen hoitaa niin paljon paremmin kuin julkinen. Joo, se on kyllä kans kummallista, että mikä kumma sillä yksityisellä puolella on niin taianomasta. Se on monissa vaikka rakennuksissakin, niin jos se on kunnallisessa omistuksessa tai julkisessa omistuksessa ja siellä todetaan sisäilmaa ja sisäilmaongelmia ja se myydään sitten pois jollekin yksityiselle sijoittajalle. Yksityinen sijoittaja sen remontoi ja kas kummaa kun kaikki, tai ei edes välttämättä remontoi, mutta kaikki sisäilmaongelmat loppuu monissa rakennuksissa, kun omistajuus vaihtuu. Niin se on. Mm. Tosiaan porukan pitäisi olla nyt hereillä tämän suhteen ja kysyä poliittisilta päättäjiltä, että mikä suhtautuminen on vesihuollon myyntiin. Kyllä, että nyt kun tulee kuntavaalit, niin sietää kysyä jokaiselta ehdokkaalta, että mitä ajattelet vesihuollon myynnistä. Mikä meteli siellä alkoi Arttu? Koirat. Koko hirja. Onko sulla jotain foliohattua vai oliko tässä BlackRockissa tarpeeksi foliohattua? Tämä BlackRock on kyllä. Yksi foliohattu on kyllä liittyen BlackRock. No anna tulla. Vielä ehtii. Ne on kuulemma jo käytännössä ostanut Ukraina. Okei. Okay. Mm. Kaikki suurimmat jälleenrakennusprojektit on BlackRockin alla esisopimukset. Mutta tosiaan foliohattu. Mutta kertoo vaan sitä, että ehkä tässä pientä rauhaa jo suunnitellaan, koska täytyy aina katsoa, että mihin sijoitukset virtaa. No joo, Eikä se mitään, rauhaa on hyvä asia. kyllä. Olemme rauhan puolella. Onko se nyt, että hyvä Trumpi? Saat rauha aikaa. No katsotaan, mitä seksuaalirikollinen ja talousrikollinen saa aikaan taas presidentin virassa. Jos Olisi joku se mulle, hyvä, jos rauha tulisi. niin, nyt jos joku tulee sanomaan mulle, että tuomiot ja tuomiot seksuaalirikoksista pilaa mahdollisuudet ura etenemiselle ja elämälle muutenkin, niin
Puhuu paskaa. Eikö ne ole, ne, ne syytteethän on tie, tai aika suuren väestön mielestä tekaistuja, Mm. ja niillä halutaan kampittaa, mutta kuka sen takana on nyt, jos ei juutalaista? Tiedät sä tätä foliohatu, että juutalaiset on kaiken takana? Joo, Niin ketkä nyt on takana? Demokraatit, kulttuurimarksistit. Tiedätkö, että kulttuurimarksistit oli alun perin juutalaisia? ai jaa. Hmm. Joo, kulttuurimarksismi-termi tuli käyttöön Natsi-Saksassa, jotka, joilla haluttiin niin kuin leimata kommunistit ja juutalaiset. Okei. Okay. Joten mä en enää tiedä, että tietääkö he itsekään, kuka nyt on tämän suuren salaliiton takana. Ei varmaan tiedä. Koska juutalaiset ei enää voi olla, koska Israel ja, you know. Mm. Mutta meille piti vieraaksi tulla BlackRockin toimitusjohtaja Larry Flink, mutta valitettavasti meillä loppuu aika, niin me ei päästä kysymään Larryltä itseltään, että mitä helvettiä. Kiitos. Mutta hei, piettiin taas napakkana. Kiitos Arttu. Yes, hyvä me. Täytyy tästä siirtyä päivän seuraaviin velvollisuuksiin, eli lasten hakuun päiväkodista. Ei muuta kuin ensi kertaa. Hei hei. Hei hei.